Olen Pekka Mäkelä ja olen Talin toimitusjohtaja ja samalla toimin myös HPP Openin kilpailujohtajana. Jos mulla olisi supervoima, niin musta olisi makea, että joku vuosi 2 suomalaista pelaajaa olisi finaalissa. Kuinka monta kertaa tämä HPP Open-turnaus on järjestetty? Helppo kysymys, vaikea vastattava, mutta me uskotaan, että tämä oli 20. kerta. Mikä tekee tästä HPP Open-turnauksesta Suomen suurimman tennistapahtuman? No kyllä tenniksessä kun mitataan, niin kyllä me mitataan palkintorahoissa ja ATP-pisteissä sitä. Ja meidän kohdalla voidaan myös sanoa, että kyllä ne yleisömäärätkin on kohdillaan. Palkintorahapotti oli 181 000 euroa ja voittaja sai 125 ATP-pistettä. Sanoppa mulle vielä sun nimestä. Rauno Hirviniemi, mutta kaikki tuntee mut Ranena. Kerro mulle, miksi mailaa pitää ylipäätään jännittää? Jänteet löystyy tai sinne katkee, niin se on hyvä. Se on hyvä. Kuinka usein ammattilaisilla sitten? Ammattilaiset niin ne jännittää käytännössä joka peliin. Jos sulla olisi joku supervoima, niin mikä se olisi ja miksi? Supervoima. Tämä on vaan maailman vahvin. Pekka Nikki ja Integral Oy:stä, morjesta. Kuinka kauan Integral on tehnyt yhteistyötä Talin tenniskeskuksen kanssa, erityisesti ATP-turnauksiin liittyen? Integral on tehnyt yhteistyötä vuodesta 2008. Turnaus on tuttu kyllä meidän henkilökunnalle ja edellisen työnantajan kautta jo vuodesta 2001, jolloin mielestäni oli ensimmäinen kisa. Integralilla on iso vastuu tietoliikenneyhteydestä sekä hallin koko sisäverkosta, mitä rakennetaan sitten eri toimintoja varten, koska tapahtuma vaatii monenlaisia suljettuja verkkoja lukuun ottamatta vielä hallin normiarki. Turnausta ajatellen, niin siellä on tänä vuonna oli 3 eri tuotantoa. Yksi, joka vastaa sitten ihan live-striimauksesta, eli verkkoon, että näytetään pelit. Toinen tekee pelistatistiikkaa, vaatii kokonaan ihan oman tuotannon. Ja kolmas sitten on vielä liittyen rajatuomiot ja pallotutka ja niin edelleen. Jos sulla olisi joku supervoima, niin mikä se olisi ja miksi? No, mun tennistaidot olisi vielä paljon paremmat ja mä voittaisin ton kisan. Pelaat sä itse tennistä? Joo, mä pelaan tennistä. Kuinka kauan sä oot pelannut? Mä oon pelannut 5-vuotiaasta asti. Kuinka vanha sä oot nyt? Mä oon nyt 13. Ootko sä ollut tässä tapahtumassa vapaaehtoisena monta kertaa? Joo, 4 vuotta on ollut. Minkälainen tapahtuma tää sun mielestä on? Tää on sellainen rentouttava tapahtuma, että täällä on paljon aktiviteetteja ja hyvää ruokaa, ilmastoruokaa ja hyviä matseja. Ja tänne tulee tosi usein tosi hyviä pelaajia, niin pääsee niitäkin näkemään. Jos sulla olisi joku supervoima, niin mikä se olisi ja miksi? Se olisi näkymättömyys, koska se on välillä kiva, että jengi ei näe sua, niin saa olla ihan omissa oloissa. My name is Ivan D'Alessandro. I came from Napoli, Italy, and I work for Microplus Tennis, which is a company that cares about most of sports events in all over the world. What would be your superpower and why? I'm being super open and maybe empathic. Can you tell me a little bit about the technologies that you use during the tournament? Basically, we use several computers, switchers and network cable cameras, especially for this event. Microphone to carry the audio signal properly to the cameras and give the streaming for the ATP officials. Do you do also some analytics after the game? Yeah, we got a software that cares about the points and the scoring in all the courts in the venue. Eli mä oon Katariina Mörve, toimin HVS:n projektipäällikkönä ja oon nyt 5 kertaa toiminut HPP Openin projektipäällikkönä. Ja
Ehkä mun isoin tehtävä tässä tapahtumassa on orkesterin johtaminen. Eli huolehdin siitä, että kaikki osa-alueet toimivat yhdessä. Jos sä kerrot vähän lukuina, mitä Suomen suurimman turnauksen järjestäminen tarkoittaa? Eli kisabudjetti 400 000. Meillä on täällä meidän ydinorganisaatiossa on 10 henkilöä töissä. Sen lisäksi tänä vuonna meillä oli 150 vapaaehtoista mukana tapahtumassa. Pelaajia noin 50, kisakenttiä meillä oli 3, harjoituskenttiä 2. Aika paljon meni olutta. Saako tämmöistä sanoa? Ja vieraita kävijämäärä oli 8500 viikon aikana. Kuinka aikaisin tämän tapahtuman suunnittelu yleensä aloitetaan? Tapahtuman suunnittelu alkaa jo ehkä sanotaan vuotta ennen tapahtumaa. Eli kyllä me tässä nyt jo lähdetään suunnittelemaan jo ensi vuoden tapahtumaa tammikuussa. Ruvetaan vähän miettimään, miten lähdetään myymään tapahtumaa meidän yhteistyökumppaneille ja sovitaan tietysti ATPn kanssa speksit. Sitten on aika paljon teknisiä vaatimuksia. Tänä vuonna meillä oli itse asiassa 3 tämmöistä niin kuin orkesteria täällä. Striimaustuotanto, TV-tuotanto ja sitten meillä oli tämmöinen data-yritys. Ja meidän piti sitten huolehtia, että kaikilla oli ne oikeat piuhat ja nettiyhteydet ja kaikki muut tämmöiset tarvittavat IT-palvelut. Ja siinä olikin tekemistä, mutta onneksi meillä oli Integral mukana auttamassa meitä. Meillä ei ole hirveästi IT-osaamista talon sisällä, niin oli tosi hienoa, että Integral oli mukana tässä meidän yhteistyökumppanina. Mun supervoima olisi semmoinen, saisin koko viikoksi tuvan täyteen. Olisi tosi hienoa, että saatais kaikki tenniksen ystävät tänne saman katon alle koko viikoksi. Ja täällä on hieno tunnelma ja live-tennis on parasta. Ketkä teillä Talin tenniskeskuksessa oikein käy pelaamassa? Ihan laidasta laitaa. No Pepe Wilberg sitten käy ketäs meillä on siinä? Salkkareistakin käy se yksi? Salkkareista, noita somettajia. Mä en tuonne Mikko Kuustonen laulaja käy. Sitten on näitä koripallopelaajia, se Sean Huff, semmonen maailmanmestari, Oona, sano nyt Oonan sukunimi, tankotanssia. Mutta sitten täällä käy kaikki nämä yritysjohtajat ja ihan laidasta laittaa. Vaikka tämän vuoden HPP Open oli loistava, yleisö oli ja suomalaiset pärjäs, niin siitä huolimatta lähdetään innolla ja ammattitaidolla lähtee rakentamaan ensi vuoden kisaa. Ja Integral on mukana. Yes.